Mennään tutustumaan kohteeseen 41. Honka huomenna. Huomenen olohuone on sisustettu kodikkaasti. Ja sitten täällä on lisäksi tällainen ei saareke eikä niemekekeittiö, vaan tällainen i-keittiö. Ja tää on kuulemma tulevaa trendiä. Keittiö on rohkeasti tämmöinen mustikan sininen ja sitten taso on ehkä hiekan sävyä. Tässä on näppärästi vaatehuone tässä kahden huoneen välissä. Varmaan aika käytännöllinen ratkaisu. Täällä on hauska, täällä ei ole valkoisia eikä mustia eikä harmaita ovia, vaan nämä on tämmöiset peiket joka paikassa. Ja samoin sitten myöskin nämä ikkunoiden pokat on tämmöiset peiket. Olohuoneesta mennään tästä tämmöisen vilvotteluhuoneen, joka on siis sisustettu nyt viherhuoneeksi, niin kautta tänne kylpy- ja saunatilaan. Raitalasi sopii hyvin kylppäriin ja vessan välioveksi. Sisustus oli täällä tosi kiva monimuotoinen. Ei tarvi sisustaa vaan yhdellä ja samalla tyylillä. Kompakti, ihanasti sisustettu, lämpimiä sävyjä, jotenkin tosi kotoisa. Täällä kannattaa piipahtaa. Suosittelen!